mä tehdään bukketteja, niin me saadaan laavaa tästä heti. Se on kyllä kätevä. Voi on pistää laavaa tähän ympäri, ne ei pääse meidän paikkaan. Enkä tee. Joo. Onko sulla rautaa yhtään? Onko sulla yhtään rautaa? 1. Hei, mulla on 2 rautaa. Voidaan tehdä bukketti. No tuu hakee. Tässä on skele. Oota, mä tapaan sen. Älä päästä sitä sisälle! Päästäkään. Ja onks sulla niin rautaa? Ei kun kiveä. Joo. No heitä mulle kivet. Mä teen mulle mieka. Ei kun ne on siellä chestissä. Mistä chesti? Täällä on chesti. Joo, mä teen meille Täällä on chest. 1 kivi. Se on köyhiä. Käy kaivamassa lisää. No kun mun pitää tehdä se vehnäpelto. Rautaa ja sitten wooden plankseen. Häh? Noin. Eikö mun pitää tehdä miekka? Noniin. No niin, nyt on tosi helppo konesylissä ja hiiri tässä sylissä. Fishing rod. Nyt mulla on fishing rod. Häh? Mitä? Mulla on fishing rod. Joo, ei sinä. Mitä? No. No niin. Purna se. Iron ore. Wooden planks. Hei nyt jostain hankin shearit. Juu tee ne shearit mieluummin. Ei shearit vaan bukketti, että me voidaan tehdä. Me ei tarvita lampaista tota. Me voidaan tappaa ne. Ei, niitä vaan muuten menee, sit me joudutaan hankkia jostain lisää lampaita. Mulla on 3 rautaa. Me voidaan tehdä ämpäri ja sitten suojata itsemme noita pahoja olentoja vastaan. No niin, sano ne. Ämpäri vai shares? Tää on ämpäri. Okei. Ämpäri se on. Sitten pääsee tähän pöydän ääreen taas. Jes mä saan kalan. Eka kala. Teen täällä kalaa meille. Tai kalastan. Bro. Häh? Ei. Tuossa on ihan reikä. No joo. Täältä saa hyvin kalaa. Ehkä. Onko sun nälkä? On. Aika paljon. Mulla on puolet mennyt. Hei, meidän pitää tehdä se vehnäpelto. Me tarvitaan siihen seeds. Onko sun buketti? Mulla on buketti. Jes, mä voin tehdä vehnäpellon sinne. Hei, äkki, tiedätkö näitä ruohoja, mitä kasvaa maassa? Hakkaa niitä, jos näet. Koska jos niistä saa siidejä. Joo. Niin anna ne mulle, miten meidän pello. Pellosta voi tehdä leipää. Paistoi meille vähän kanaa tästä. Mutta 2 paistettua kanaa. Mä syön toisen näistä. Noin, nyt mulla on vähän vähemmän läkä. Sitten näitä toisen tänne on. Creeper, creeper. Siemen. Ei, creeper. Sitten mä rakennan meille tällaisen pienen vallihaudan tänne tosta laavasta. Creeper tekee paskiaisia. Oikeesti mä tarvitsen siemeniä niin. No mä kalastan meille jotain. Se on sika. Minä kalastan keskellä laskuja. Jes, kala. Ouch. Tää vallihautaa-hanke ei oikein onnistu. Miten niin? Tässä on luola, niin Peitä luola. maapintaa. Peitä Joo. luola. Tää katsotaan, mitä se Mä onnistuu. kalastan meille ruokaa. Oot vähän niin kotiäiti ja mä oon koti-isä. Siis isä. Kaikki ruuat. Mietin mikä työjako. Niin. Nyt vaan kalastellaan. Sä oot tää meidän kotiäiti. Ei kun koti-isä. Ei kun mä oon kotiäiti.
Ei kun mä teen raavaa miehen homma, mä kaivan tänne ojaa. Ojaa. Mä tuon sulle koko Eiks sä- kalaa. Eikö se aika raavaa miehen homma? Ota samalla vähän puuta, meillä on puu aika vähissä. Ei kirvestä. No. Käsin hakkaat. Se menee aikaa. No niin. Tules nyt kala. Fishing rod. Ei vitsi. Nyt. Noin sitten. No voi vitsi. Nyt mulla on 5 kalaa, mä tuon näin. Missä meidän juttu oli täällä? Hei. Eiku niin joo. Nyt meille paistuu kalaa. Mä teen kirkkiä. Mistä aineesta? Kivestä. Siitä vaan. Kivestä. Ai jännä. Hiljaa! It's not me. Hei, tuolla on paistunut sit kalaa. Okei. Okay. Spider. Hei, nyt mä käyn hakee sitä puuta. Tässä on puita. Hautaa. Ulkopuolelta päästä kukaan tulemaan. Tuossa pitäisi varoittia vahingossa tippu sinne. Mä teen tästä 2 leveä, niin sit voit rakentaa kun silla siitä yli, että aina pääsee. Ei, mut sitten ne tyypit on vasta sillaa pitkin. No, keksitään joku ratkaisu siihen. Tän takia kannattaa olla sitä redstonesta ja pitää lähteä kaivaa, sit voi vähän parantaa sitä siltaa. No ei älyä käyttää mitään redstonea. Joo. Yhden monsterit ei saa painaa siitä. Hupsista. Täällä on oikeastaan korkeita puita. Muistat silloin 1.73. Se eka Minecraftin, se oli... Oliko se 1. No en tiedä, ihan sama, mut niin. Siellä ei ollut näin korkeita puita. Normisti. I know. You remember. Ja remember. Remember. Täältä tulee nyt puoli stäkkiä, eli 32. No niin, 34 puuta. Riittää alkuun. Sitten hei, mä haluan sun bukettis. Hei, täällä on... Ei. 4 No mä teen tätä. Mä laitan nää tänne. No sanoisit kun mä saan sen, niin mä teen mä menen kerää siemeniä siksi aikaa. Tähän menee kyllä vähän aikaa. Kerää paljon niitä siemeniä. Joo, Tosi paljon siemeniä, sit voi tehdä sellaisen ison pellon. Joo. Sittenhän loputti, että semmonen niinku siinä videossa. Semmonen ihme hommeli. Ramp farm. Kiljuu tuolta. No niin joo. Nyt meni jänneksi. Chicken! Sitten voi on parittaa. Hei, kuolet kohta nälkään. En minä.
tosikosta kanoi? Tai no okei, 4. No joo, tosi paljon. No on silleen tietysti niinku loukussa. Täällä on kanoi. No, ei yhtä paljon kuin siellä mun jännässä siidissä. Siidit on asia erikseen. Mä en edes kattonut sitä siidiä, se oli ihan random siidi. Lalalala. Ouch. Tuon tulessa. Tää. Ja sitten... Täällä ei oo semmosia vaaleita. Oikein. Eikä semmos niinku vähän vaaleampaa versio. Mulla on 15 siementä. Tai tämmöstä. Täällä on puu tulessa. No on. Tää on vähän jännä juttu. Mua ei pelottaa.